Tässä on aukko ulos. Mennään pois koulusta. Upeaa, katso. No, kai minä voisin. Wow, upeaa. Mutta koulusta ei saisi pois. Täältä ei saisi poistua. Ei niin. Mennäänkö kuitenkin? Joo, mennään. Mutta valmistaudutaanhan ensin, vai mitä? Kyllä. Hiivitään sisälle, ei saataisi mennä. Ihan. No niin, vain meidän vaatteet. Tule, opettu on tuolla. Äkkiä tänne! Okei. No, otetaan ainakin laukut, vai mitä? Chirp, chirp. Kyllä. Minä hoidan. Ei kai me muuta tarvita. Eihän? Ei. Mene nyt. Onko laukun kanssa hankalaa, chirp chirp? Ei hankaluuksia, Lila. Tämä menee ihan helposti. Tarvitsetko apua, chirp chirp? En yhtään. Noin, sanoinhan. Odotan tuossa, ettei opet vain satu näkemään. Selvä. No minulla ei menekään niin kauan. Upea laukku muuten. Kiitos. No, lähdetään nyt. Hei, odota minua. Hei. No, kai me sitten mennään. Joo, totuuden hetki. Sinä voit mennä ensin. Ei kun sinä. Taidamme molemmat vähän hermoilla tästä. Ei syytä huomioida. Minä menen. Täällä on kylmempi kuin koulun sisäpuolella. Niin tuntuu olevan. Käydäänkö täällä useammin, kun kukaan muu ei kerran tiedä tuosta aukosta? Käydään vain. Hei, katso miten iso vuori. Tuolla taitaa olla vähän lämpimämpää. Siellä paistaa aurinko. Niin just, mennään sinne. Autanko? Ei tarvitse. Okei. Tule tänne, täällä on ihanaa. Kyllä, kyllä. Täällä on ihanaa. Mutta ei täällä kyllä paljon lämpimämpää ole kuin koulun sisäpuolellakaan. Kuin tuolla alhaallakaan. Niin. Eikä yhtä lämmintä kuin koulun sisällä. Niin juuri. Käydäänkö silti useammin? Käydään vain. Pian tulee kevät. Niin just. Lumet alkavat jo sumolaakin. No mennään vain. Mennään takaisin koululle. Juu, mennään.
jatkuu.